7. päivä helmikuuta takana Toppila Centerin 2-vuotisjuhlat ja Toppilan majakan avajaiset. Kyllä on kuulkaa helpottunut olo. Tupa oli täynnä väkeä ja toivotaan, että myös tulevina päivinä tämä Toppilan majakka, Oulun helluntaiseurakunnan kappeli täällä Meri-Toppilan alueella, niin on paikka, jossa ihmiset kohtaa toisiansa ja myös etsitään Jumalaa. Olet tervetullut Toppilan majakan tilaisuuksiin ja Toppila Centerin asiakkaaksi. Meidät löytää netistä ja Facebookista. Tervetuloa.